On Priestin oma biisi, semmonen laulu kuin Diamonds and Rust, jota laulun perin Joan Baezin kappale. Se on tehnyt sen biisin, se on halunnut omistaa sen Dylanille, koska Dylan teki sille aikanaan semmosikin tempun, että se käänsi selkäänsä Baezille, puukotti sitä selkään ja teki kaikkea muutakin hauskaa. Semmonen mies on Dylan, mutta tää biisi on Joan Baezin Diamonds and Rust, jonka Judas Priest kuveroi 70-luvulla. Tää sama skoori olisi sopinut enemmän ripaan. Kyllä. Kyllä. Okei, vaan kevempi biisi. Hyvä pojat! Hyvä! Kunnes saadaan tää kitarapuoli tästä. Hyvä! Tykätään lähti. I'll be damned. Here comes your ghost again. I'm gonna go to the hospital.